Tervetuloa kissojen aktivointia koskevaan esitykseen. Mä oon tosiaan eläinlääkäri Julia Haukilintu ja tänään puhutaan vähän erilaisista tavoista aktivoida sisäkissaa. Ja se aktivointi, niin se ei ole vaan semmoinen kiva sana, vaan siitä on oikeasti ihan hyötyä sille kissalle. Et tietysti ensimmäisenä se on osa tämmöistä lajityypillistä käytöstä, mikä toki aina jokaisen yksilön ja eläimen lajin kohdalla tukee sitä niiden hyvinvointia. Mutta sitten siinä on myös ihan konkreettisia terveyshyötyjä, mitä on ihan tutkimuksissa havaittu, mitkä koskee kissoja. Et esimerkiksi erilaiset ongelmakäytökset voi vähentyä, muun muassa just nämä tämmöiset yölevottomuudet, kissat vaikka kerjää öisin ruokaa, häiritsee omistajien unta, kissojen välillä voi olla kitkaa tai sitten kissojen ja ihmisten välillä voi olla kitkaa, niin näiden on todettu vähenevän, kun kissaa aktivoidaan. Yhtä lailla aivojen rappeumamuutokset hidastuu ja vähenee. Näistä ei ole tehty ihan suoraa tutkimusta kissoilla vielä, mutta koirilla ja ihmisillä on havaittu. Eli kun sä käytät aivoja, niin ne pysyy kunnossa paremmin. Ja esimerkiksi sitten dementiamuutokset aivoissa, ne joko tulee myöhemmin tai niitä ei tule. Sitten myös pelkotilat vähenee, eroahdistukset, äänipelot, kaikenlaisissa tämmöisissä on todettu, että aktivoinnista on hyötyä kissoilla. Ja yksi iso merkittävä hyöty on ylipaino ja sen ehkäisy ja hoito, koska sisäkissoilla monesti ei hirveästi ole elämässä sisältöä välttämättä, ja silloin ne tietysti pyrkii syömään, kun ei nyt muutakaan tekemistä ole. Niin sitten kun meillä on muita asioita elämässä, niin ruokakin jää vähän vähemmälle. Ja sitten myöskin on todettu, että se vähentää stressiä, kun kissaa aktivoidaan. Ja stressin tiedetään liittyvän useisiin eri sairauksiin. Erityisesti ehkä ihmisille tuttu on tämä idiopaattinen kystiitti, eli tavallaan stressin laukaisema virtsarakon steriili tulehdustila. Niin kun stressiä on vähemmän elämässä, niin sen laukaisemat sairaudetkin ja niiden oireet vähenee. No, aktivointikeinoja on sitten erilaisia ja paneudutaan tänään näihin kaikkiin kohta vähän tarkemmin, että ne on tietysti leikkiminen, ehkä se klassisin, mikä ihmisille tulee mieleen, kouluttaminen myöskin, ehkä enemmän koirien jutulta kuulostaa, mutta ei pidä paikkaansa. Sitten luonnollisesti ruoka-aktivointi lemmikkien ollessa kyseessä, nosework, eli hajutyöskentely, jälleen ehkä tutumpi koirapuolelta, mutta pätee yhtä lailla myös kissoihin. Sitten tämmöisiä ehkä vähän kissamaisempia juttuja, niin ympäristön seuranta itse asiassa on kissalle aika tärkeää. Ja sitten puhutaan muutama sananen vielä ulkoilusta ja miten sitä voisi toteuttaa kissan kanssa. Leikkimisestä. No, kun puhutaan tästä, että miten se on lajityypillistä käytöstä, niin sehän matkii saalistuskäyttäytymistä, eli kissa saalistaa sen lelun. Ja tietysti varsinkin ehkä nuorilla kissoilla, niin se purkaa tätä ylimääräistä energiaa, mitä niillä monesti on. Et esimerkiksi leikkiminen ennen nukkumaan menoa saattaa auttaa siihen, että se pentu ei sitten valvota öisin samalla lailla. Leikkimisen myötä tietysti liikutaan usein enemmän tai vähemmän. Tässäkin sitten liittyen vähän tuohon alempaankin kohtaan, että kissakohtaiset preferenssit leluissa ja tyylissä, että ehkä ne nuoremmat kissat, joilla on vähän enemmän energiaa ja nivelet hyvässä kunnossa, niin ne sitten säntäilee ympäriinsä ja heittelee voltteja, kun taas sitten vanhemmat kissat, ehkä nivelissä vähän kolotusta, ne saattaa mieluummin haluta leikkiä paikallaan, esimerkiksi pötkötellä ja tassuilla leikkiä, mutta ei niinkään juosta asioiden perässä. Niin tämä sitten voi muuttua ajan kanssa ja riippuu myös kissasta, että mistä kukakin tykkää. Ja leikkimisen ei kannata käyttää koko päivää, saa toki, mutta monesti kun ihmiset on silleen, että en mä nyt kerkeä leikkiä sen kissan kanssa, niin ihan pari minuuttia kerralla riittää. Siihen ei tarvitse varata puolen tunnin sessiota. Ja se on itse asiassa kissalle paljon luonnonmukaisempaa, että ne leikkii muutaman pienen pyrähdyksen, kuin että ne pitkään kerralla saalistaa niin sanotusti. Ja näitä leluja kannattaa aina kierrättää muutaman viikon välein, koska kissat monesti tylsistyy siihen yhteen ja samaan leluun. Ja sitten myöskin
vaikka kissat lähtökohtaisesti tykkää rutiineista, niin tietyissä asioissa se uutuuden viehätys kyllä, niin kun, että uudet asiat kiinnostaa niitä, niin sitten ne ehkä leikkiikin myöskin aktiivisemmin sillä uudella lelulla tai sillä vanhalla lelulla, mikä on ollut poissa muutaman viikon. Sitten se tuntuu taas uudelta ja mielenkiintoiselta. Leluissa, niin niitähän on hirveästi erilaisia. Et kun menette tonne mihinkä tahansa eläintarvikeliikkeeseen, niin on huiskaa, sulkalelua, palloa, on lankaa, narua, rapisevaa, muuten ääntä piipittävää, kannettavia, vaikka sun mitä, niin niitähän löytyy. Mutta se, että sä leikit kissan kanssa, ei automaattisesti tarkoita, että nyt pitää heti kuluttaa hirveästi rahaa siihen lelujen hankintaan. Myöskin hyvin arkiset asiat saattaa kissoista olla oikein päteviä leluja, että leipäpussin sulkijoita on nähnyt palloteltavan, nippusiteitä, pudonnutta korvatulppaa, tuoreherneitä, punnareita, niin kaiken näköisiä tämmöisiä asioita kotota voi löytyä, mitkä kelpaa ihan hyvin leluksi kissalle. Laser on yksi aika sellainen myöskin suosittu kissojen lelu, että osoitat sillä laserosoittimella lattialle ja kissa sitten jahtaa sitä punaista pistettä. Ja se on ihan ok leikkiä sen kanssa, mutta muistakaa aina sitten siinä lopuksi heittää sille kissalle joku lelu tai herkku tai joku fyysinen, minkä se saa kiinni. Koska kissa turhautuu muuten, että ne on jahdannut sitä punaista pistettä ja sitten se vaan häviää, niin jos sitä tapahtuu jatkuvasti, niin ne turhautuu. Niin kannattaa aina muistaa siihen loppuun sitten joku semmoinen konkreettinen asia heittää sille kissalle. Sitten jos on tämmöisiä vähän nykyaikaisia kissoja, jotka haluaa vähän teknisiä vempeleitä, niin nykyäänhän löytyy paljon tämmöisiä pattereilla toimivia liikkuvia leluja. Et jos yhtään tykkää vedestä tai vedessä läträtä, niin semmoisia uivia kaloja löytyy. Ja sitten myöskin semmoisia ötökän mallisia, mitkä niinku pöpöttää ympäriinsä, heksabageiksi sanotaan, niin useita erilaisia ihan jostain perusprismoista ja puuilosta saattaa löytyä. Toki verkkokaupoista myös. Mutta muistakaa aina, kun leikitätte kissaa, etenkin jos niissä on jotain narua tai jotain semmoista pientä, minkä kissa voisi nielasta, niin leikkikää valvotusti, koska sitten se on ikävä homma, jos se lelun palanen jää jumiin sinne suolistoon, sitten se on eläinlääkärin reissu tulossa. No sitten kouluttamisesta. Toisin kuin luullaan, niin kissoja voi kouluttaa. Se riippuu vaan siitä, että miten hyvin niitä pystyy kouluttaa, että löydätkö sä sen motivaation lähteen, mikä sitten pitää sen kissan kiinnostuneena siinä tilanteessa. Kouluttaminen on tosi hyödyllistä aivoille, koska sä joudut ajattelemaan siinä, tai kissa joutuu ajattelemaan. Ja se myöskin tiedetään, että se vahvistaa tätä kissa-ihmissuhdetta. Eli kun sä olet sen kissan kanssa siinä tekemisissä, niin kivojen asioiden parissa, niin se suhde paranee sillä. Ja myöskin tiedetään, että tämä ongelmakäytös, esimerkiksi nämä kissa-ihmisaggressiot tai kissa-kissa-aggressiot vähenee sillä, kun kissoja koulutetaan. Ja lähinnä siis koulutuksella tässä yhteydessä sitä, että sä aktivoit sitä kissaa, ne saa tehdä jotain muuta, käyttää aivojaan johonkin muuhun, niin sitten niillä ei ole niin paljon aikaa ja kiinnostusta enää siihen aggression ylläpitämiseen. Eli ei tavallaan sitä, että sä koulutat sitä kissaa, että nyt sinä et saa tehdä tätä asiaa, vaan enemmän, että sä keksit muuta tekemistä sille kissalle. Ja myöskin se, että mitä enemmän sitä kissaa sen kanssa niin kun tekee koulutuksia, temppuja, muita asioita, niin käsittely helpottuu. Ja tämä tietysti erityisesti sitten vanhemmalla iällä, kun kissat joutuu ennemmin tai myöhemmin sitten eläinlääkärin, kun tulee vähän vanhuuden kremppaa ja muuta, niin hoitotoimenpiteet myöskin helpottuu kotona. Ja myöskin toki sitten, kun joudut antamaan sille kissalle lääkettä tai harjamaan niitä hampaita tai muuta, niin kissa on jo tottunut siihen käsittelyyn, että joo, hei, tässä puuhataan yhdessä näitä asioita. Koulutuksessa aina mietitään positiivisen vahvistamisen kautta, eli ei mitään näitä vanhentuneita rankaisuajatuksia, että jos teet näin ja sä et halua, että kissa tekee niin rankastaan. Se ei toimi, vaan nimenomaan positiivisen vahvistamisen kautta, eli kissa tekee haluttua asiaa ja siitä palkitaan. Ja palkka menee sitten täysin sen kissan preferenssien mukaan. Klassinen on tietysti se herkku, mutta kaikki kissat ei ole ruokamotivoituneita, jolloin sitten silitys, kehu, leikki,
mikä tahansa tämmöinen kissan huomioiminen, niin voi ihan hyvin riittää sille kissalle. No koulutuksesta vähän esimerkkejä. Erilaiset käskyt tietysti, siinähän taivas on rajana, mitä kaikkea pystyy tekemään kissan kanssa. Voi antaa tassua, heittää yläfemmaa, istumista, mennä maata. Kaikkia näitä samoja ihan mitä koirapuoleltakin on monille sitten ehkä tuttuja. Kaikki samat toimii kissallekin. Kaikki kissat ei opi kaikkia temppuja, mutta kyllä ne yleensä sitten löytyy ne, mitkä sille kissalle niin kuin sujuu luonnostaan. Ja monesti esimerkiksi istuminen on hyvin helppo, mistä aloittaa, koska monesti kissa esimerkiksi istuu sun viereen, kun se vaikka odottaa ruokaa. Niin tähän on hyvin helppo sitten yhdistää tämä temppukoulutus. Sitten jos vähän tämmöinen liikunnallisempi kissa on kyseessä, niin kissa-agilityähän harrastetaan. Siihen on ihan seurakin olemassa Suomessa. Ja tämmöisiä esteitähän pystyy joko rakentamaan itse tai sitten tilaamaan ihan netistä. Ja kissa voi hyvinkin oppia näitä sitten menemään yli, ali ja ympäri näissä erilaisissa. Sitten estetyöskentely on myöskin yksi ihan hyvä vaihtoehto. Ja sitten näistä hoitotoimenpiteiden harjoitteluista, niin tässä esimerkiksi hampaiden harjaus, niin siitä on myös ihan hyötyä sille kissalle ja omistajan kukkarolle siinä tulevaisuudessakin. Eli tavallaan tämäkin voi olla osa sitä semmoista harjoitusta kissalle, että ne tietää, että okei, nyt pestään hampaat, että kun mä oon nyt tässä paikallani ja annan omistajan pestä hampaat, mä saan palkan siitä. Niin kyllä kissan pystyy opettamaan tähän korvien katsomiseen, silmien katsomiseen, suun katsomiseen, mutta kunhan vaan löytyy se motivaatio, millä se kissa sitten malttaa olla siinä tilanteessa. Sitten ruoka-aktivoinnista. Tämä on ehkä kissapuolella semmoinen tunnetuin esimerkki näistä, miten kaikilla eri tavoilla kissaa voi aktivoida. Ja se, että kissa joutuu tekemään niin sanotusti töitä ruokansa eteen, niin se vähentää ahmimista, mikä joillain kissoilla on ongelma, että ne syö ja sitten oksentaa saman tien, kun tuli syötyä vähän liikaa. Ja toki se, että kissa joutuu käyttämään päätään, niin se stimuloi niitä aivoja, ongelmanratkaisua, kun joutuu tekemään aivotyöskentelyä tekemään. Vähän riippuen, miten aktivoit ruoalla, niin se saattaa olla hyvä keino lisätä liikuntaa. Ja myöskin sitten se, niin kuin tuolla alussakin puhuttiin, niin kaikenlainen aktivointi vähentää stressiä, mutta sitten myöskin sitä tylsistymistä, että jos kissalla olisi vaan kuppi kotona ruokaa ja ei mitään muuta tekemistä, niin siitä seuraa ongelmia. Mutta sitten kun joutuu vähän tekemään töitä sen ruoan eteen, niin ei se elämä olekaan niin tylsää. Ruoka-aktivoinnissa on hirveästi nykyään erilaisia vaihtoehtoja. On olemassa kaikennäköisiä aktivointilautoja, niin kuin esimerkiksi tässä tämä violetti. Monesti nämä toimii kuivaraksuille hyvin. Sitten on ihan perus jostain eläinkaupasta voi ostaa tämmöisiä vartavasten tehtyjä aktivointileluja, mihin monesti sitten nämäkin usein raksuille paremmin toimivia, mutta ei kaikki. Niin niitä löytyy vaikka ja miten erilaisia. Sitten myöskin näitä tee se itse-versioita. Hyvin paljon netistä löytyy esimerkkejä, miten näitä voi tehdä, ja ei tosiaan tarvitse ajatella, että ruoka-aktivointiin tarvii nyt taaskaan hommata monella 100 eurolla tämmöisiä valmiita tuotteita, vaan siihen riittää ihan vessapaperirulla, niin sillä pääsee jo aika hyvin alkuun. Ja sitten ihan ruoan piilottelu, taaskin ehkä sopii raksuille paremmin, niin ympäri asuntoa, että kissat saa etsiä sitten esimerkiksi eri raapimapuun tasoille tai missä se kissa nyt sitten oleskeleekaan, niin kissa joutuu sitten etsimään sitä ruokaa ja sitä kautta saa liikuntaa. Ja myöskin tämä ruoan heittely saalistettavaksi, niin saa esimerkiksi ylipainoisen kissan liikkeelle, kun ne sitten lähtee sen raksun perään juoksemaan, saalistamaan niin sanotusti sitä, niin toimii myöskin tässä oikein hyvin liikunnan lisääjänä. Ja näistä aktivointilaudoista vielä sen verran, kun tuossa sanoin, että aika moni näistä sopii kuivaruoalle, niin on myöskin kaiken näköisiä lautoja ja mattoja, silikoonisia esimerkiksi, mihin pystyy käyttämään märkäruokaa, raakaruokaa, eli nämä ei rajoitu pelkästään kuivaruokaan. Ja usein nämä laudat, mitä esimerkiksi saa tuolta, tai silikooniset nuolumatot tai muut, niin ne on monesti ihan astianpesukoneen kestäviä, eli tavallaan siitäkään ei tule hirveästi mitään ekstra
työtä niiden hoidossa. Ja sitten jos kissa ei ole tottunut syömään tämmöisistä aktivointiasioista, niin kannattaa aloittaa hyvin yksinkertaisesta ja helposta. Et esimerkiksi nämä tämmöiset, kissa pyörittelee näitä, siinä on iso aukko, mistä raksuja tulee ulos, tai sitten tämmöinen, mistä ne joutuu vaan tassulla kaivamaan, pallo, missä on iso aukko, mistä saa pyörittelemällä raksuja ulos. Niin tämmöiset on aika semmoisia helppoja, mutta tuolla on sitten pitkin ja poikin kaiken näköisiä vaikeusasteisia leluja ja lautoja. Eli sitten kun alkaa sujumaan vähän liian helpon näköisesti, että annoit aktivointilelun ja se vaan on tyhjä, niin sitten vaikeustasoa lisätään. Ja sitten jos tuntuu, että no ei se kissa sitten ehkä ihan ymmärrä tätä, niin sitten kannattaa kokeilla vaikka helpompaa, mutta toisen tyyppistä lelua. Ja niissä ihan niin kuin perusleluissakin niin kannattaa sitten vaihella sitä sekä sijaintia, että minne sen vaikka laittaa sen aktivointilelun tai laudan, ja sitten myöskin, että millainen se on. Niin tämä taas aina ehkäisee sitä tylsistymistä, ja että kissan mielenkiinto pysyy yllä. No sitten noseworkista, eli hajutyöskentelystä. Kissojen maailmassa hajut on supertärkeitä. Se on itse asiassa yksi tämmöisistä pääpilareista kissojen elämässä. Ja sitten kun kissan näkee jonkun, tai siis haistaa jonkun uuden hajun, niin se stimuloi aivoja, ja sitten myöskin se saattaa kiinnostaa, koska se voi olla uusi ja ihmeellinen. Ja tätä hajutyöskentelyä ja hajuja ylipäätään, niin niitä voi käyttää joko sellaisenaan, tai sitten ne voi olla osana leluja, esimerkiksi jotain kissaminttuleluja. Ne voi olla osana myöskin tätä saalistusta, eli esimerkiksi se, että kissa joutuu käyttämään nenänsä siihen, että se löytää niitä piilotettuja raksuja, niin nämä on kaikki tätä osa noseworkia ja hajutyöskentelyä. Kissoja viehättää muutamat tunnetut tuoksut. No, kissaminttu on tämä klassisin, mutta myös esimerkiksi valeriaana, kloori, eli jos olet käynyt uimahallissa ja sitten ihmettelet, kun kissa nuuhkuttaa kovasti niitä huuhdeltuja uimapukuja, niin kloori saattaa joitain kissoja viehättää. Mantsurian laikkuköynnös myöskin monesti tämmöisistä leluissa näkee kutsuttavan matatabiksi, niin kissoille myrkytön, niin tämmöinen köynnös myöskin kissat tykkää siitä hajusta. Sitten yksi, miten voi noseworkia tehdä kotona, niin tuot ihan ulkoota joitain tämmöisiä oksia tai höyheniä, käpyjä kissalle haisteltavaksi. Kasvien kanssa kannattaa vaan varmistaa, ettei ne ole myrkyllisiä. Et esimerkiksi liljoja puutarhasta, niin älkää missään nimessä tuoko. Ne on kaikki osat on kissalle myrkyllisiä. Mutta jotkut mustikaan varvut, perusoksat, joku ruoho esimerkiksi, niin ne on oikein passeleita. Ja sitten myöskin ihan kotioloissa, niin jos vaikka kokkailet siinä ruokaa ja kissa tulee vähän kattelee, että no mitäs tässä puuhastellaan, niin niille voi ihan hyvin antaa haisteltavaksi mausteita tai vihanneksia. Osasta ne tykkää, osasta ehkä ei niinkään, mutta se näkee yleensä sitten kissasta, että jos niitä kiinnostelee tämmöinen hajutyöskentely, niin ei muuta kuin hajuja vaan naaman eteen. No sitten tämä ympäristön seuranta. Kissalle on hyvin luonnollista vahdata, mitä ympärillä tapahtuu, koska ne näkee sitten, onko siellä jotain hyödyllistä, saalista esimerkiksi, tai sitten onko siellä mitään vaarallista ympärillä. Ja kissat erityisesti tykkää olla korkealla, eli tämä tämmöinen niin kuin asunnoissa korkeuden hyödynnys kannattaa ottaa kyllä huomioon. Ja vaaniminen, piiloutuminen jonnekin katsomaan asioita, niin tämä on osa kissan saalistuskäyttäytymistä. Ja sitten myöskin tietysti tämä piilosta seuraaminen, että jos on jotain vähän epävarmaa, että onko tässä nyt vaaran paikka vai ei, vieraita ihmisiä tai jotain tulossa, niin myöskin tämmöinen niin, on kissalle hyvin luonnollista, että on joku paikka, minne mennä jemmaan. No miten tällaista ympäristön seuranta aktivointimielessä, niin mitä kaikkea voi sitten kissalle tehdä, niin kissalle voi näyttää lintu- tai orava-videoita esimerkiksi, että tuossa alakuvassa niin meidän kissa oikein mielellään katteli pingviinivideoita ja luonto-ohjelmia. Ikkunasta tähystäminen, että jos on hyvä paikka, mistä näkee vaikka lintulaudalle tai muuhun, niin kannattaa esimerkiksi katsoa, että kissalle on sitten paikka joko ikkunalaudalla tai siinä on vieressä joku tuoli tai pöytä tai muu, mihin kissa pääsee sitten vähän kytikselle. Ja sitten kotona, niin miten sitä vertikaalista tilaa voi hyödyntää, niin seinille voi tosiaan rakennella kaiken maailman kissatasoja.
Voi hyödyntää korkeita raapimapuita ja kannattaakin hyödyntää. Ja myöskin sitten, että katsoo, että siellä ylhäällä jossain on myös niitä piilopaikkoja, minne kissa voi sitten mennä vähän piiloon kattelemaan, että mikä homma. No sitten vielä ulkoilusta. Tämä on semmoinen, että kaikki kissat ei tästä tykkää, mutta jos kissalla on kiinnostusta siihen, niin turvallista ulkoilua kannattaa harkita kyllä aktivointikeinoksi. Mutta ei kannata pakottaa sitä, jos kissa on vaikka tosi pelokas ulkoilman suhteen, niin tämä ei ole semmoinen, että sopii kaikille. Ja ulkona sitten, niin siellähän on vaikka sun minkä näköistä ääntä ja hajua ja näkymää, ja se on tosi monipuolista kissalle ja tosi virikkeellistävää. Liikunnasta kissan lenkeily ei ole samanlaista, tai lenkillä käyminen kissan kanssa ei välttämättä ole samanlaista kuin koiran kanssa. Eli se hyvin tyypillisesti on sitä, että mennään jonnekin ja istutaan vartti paikallaan, katellaan vähän, liikutaan metri, katellaan. Eli tavallaan odotuksia myöskin sille omistajalle, niin ei kannata ajatella, että kissan ulkoilutus on samanlaista kuin koiran. Se voi olla. On myös niitä, jotka painaa tuolla menemään ravia koko ajan, mutta lähtökohtaisesti sitä ei kannata odottaa. Ja sitten kissan ulkoilun suhteen, niin aina kannattaa se kissan turvallisuus varmistaa, että se on valvottua se ulkoilu, hallittua, jolloin sitten ei tule niitä vaaran paikkoja. No ideoita, miten tätä ulkoilua voi sitten toteuttaa, niin kuin tuossa mainitsinkin, niin valjasulkoilu esimerkiksi. Voi käydä, tämä on vähän yhdistelmä valjasulkoilua, mutta sitten jos haluaa vaikka pidempiä reissuja mennä, vaikka miten paljon löytyy Suomestakin näitä kansallispuistoissa vaeltavia kissoja, niin kantoreppu mukaan, ja sitten kun kissa vähän väsyy, niin ei muuta kuin kissa reppuun, ja sitten kun kissa taas haluaa jatkaa tepastelua, niin sitten kissa sieltä repusta siihen taas vierelle kulkemaan valjaissa. Myöskin tämmöisiä kissarattaita on olemassa, että jos kissa haluaa kuitenkin mennä ulos vähän haistelemaan, mutta sitten esimerkiksi valjaissa ei halua ulkoilla, että pelottaa, että ympärillä on semmoinen vaatteen tyylinen, niin kissarattaissa voi myöskin ulkoilla. Ja sitten jos on mahdollisuutta, niin parveketta esimerkiksi voi verkottaa tai rakentaa vaikka tämmöisen kissatarhan mökille tai talon takapihalle tai muualle. Että niitä ideoita kyllä löytyy, netti on pullollaan kaiken näköisiä ja on valmiita rakentajia, jotka rakentaa tilauksesta mittojen mukaan tämmöisiä tarhoja, niin semmoisia nykyään löytyy. Mutta kiitos kuuntelusta ja oikein aktivoivia hetkiä sitten kisun kanssa näiden vinkkien myötä. Ja tuossa on nyt yksi semmoinen hyvä kirja, jos kissan koulutus kiinnostaa, niin siellä on vähän vinkkivitosia siihen. Ja sitten jos ruoka-aktivointi kiinnostaa ja englanti taipuu, niin toi Food Puzzles for Cats on oikein erinomainen sivusto, missä muun muassa on tosi paljon ohjeita tämmöisille tee se itse niin kuin kissojen aktivointileluille. Niin kannattaa käydä lukasemassa. Lähteestä löytyy vielä muutama näistä tutkimuksista, missä on sitten havaittu näitä hyötyjä aktivoinnista kissalle. Niin jos yhtään tiedepuoli kiinnostaa, niin ei muuta kuin lukemaan. Mutta kiitos ja moi moi!